Hei, olen Kari Hintikka Otavialta ja Otavan opistolta. Tämän videon teemana on tekoälysuositukset kansanopistoon. Lähdetään liikkeelle ihan alusta, mistä tällä videolla on kyse ja kenelle se on suunnattu. Joo, minä olen Kari, sinun työkaverina tuolla Otavialla, Anne Rongas. Ja tässä videossa käymme nyt läpi 6-vaiheisen prosessin, jonka avulla kansanopisto voi tehdä omat tekoälysuosituksensa ja ottaa kielimallit suunnitelmallisesti käyttöön. Kohderyhmänä olette kansanopiston johto, koulutuksen järjestäjät ja erityisesti henkilöstö. Ja tietysti tässä huomioidaan myöskin opiskelijat ja muut sidosryhmät. Me ollaan Kaisa Honkosen kanssa jo toistakymmentä vuotta takaperin kehitetty tämmöistä 6 askeleen mallia muutosprosessin työstämiseen. Tämä malli on kehitetty ja testattu ennen generatiivisen tekoälyn aaltoa, eikä se koske vain tekoälyä, vaan mitä tahansa isompaa innovaatiota. No hei Kari, ensimmäisenä vaiheena on havahtuminen. Ensimmäinen askel on muutostarpeen tiedostaminen. Miten ylipäätään tämmöinen havahtuminen tapahtuu? Siinä on monta lähestymistapaa riippuen ihan oppilaitoksen toimintakulttuurista, että aika usein tämmöisessä isommassa murroksessa niin signaaleja tulee monia eri reittejä, että opettajat ja muu henkilökunta alkaa tehdä havaintoja jostain isommasta murroksesta, on se sitten teknologinen tai sitten se voi olla myös sosiaalinen ja yhteiskunnallinenkin, josta nyt esimerkkinä vaikka yleisesti PISA-tutkimukset, niin on semmoisia hyvin vahvoja signaaleja Suomen oloissa aina julkistuksen myötä. Ja usein sitten johto seuraa näitä teknologista kehitystä ja muita uutuuksia ja saattaa nostaa talon sisällä esille sitä. Sitten on jokaisen työntekijän omat asiantuntijaverkostot, webinaarit, sosiaalinen media ja joukkoviestimet edelleen, että siellä alkaa joku asia nousta vahvasti pinnalle. Ja oppilaitoksissa usein myös sitten niin jonkinnäköisen uuden tulemisen ja muutoksen niin huomaa opiskelijoista, joissa erityisesti tekoälyn kohdalla kävi näin, että hyvin monissa oppilaitoksissa alettiin ihmetellä ihan miten normaalisti tai tavanomaisesti kirjoittavat opiskelijat yhtäkkiä tuotti melkein korkeakoulutasoisia esseitä, ihan silmänräpäyksessä tapahtui tämä muutos. Ja ihan riippumatta siitä reitistä, että millä tavalla tämä tekoäly nyt on signaloitunut oppilaitoksessa, niin lähdetään sitten miettimään sitä, että mitä se varsinaisesti sitten tarkoittaa ja kenelle ja erityisesti koko organisaatiolle. Ennen kuin lähdetään miettimään sitä, että mihin kaikkeen tekoälyä voi käyttää, niin on hyvä huomioida tämmöinen niin sanottu innovaation adaptaatio tai keksinnön omaksuminen heti alusta alkaen, että kun näitä signaaleja tekoälyn tapauksessa tulee joka tuutista ja monia reittejä, niin niihin alkaa liittyä paljon erilaisia tunteita ja toiveita ja uhkakuvia ja tekoälyn tapauksessa esimerkiksi ihan aito perusteltu huoli omasta työpaikasta, vaikka se ei olisi realistista, mutta että jos me ajatellaan uutisointia nyt 3 vuoden ajalta joukkoviestimissä, niin siellä on maalailtu näitä työpaikkoja ja esimerkiksi erityisesti opetusalalla, mutta näin ei ole todellakaan käynyt. Päinvastoin opettajan ammatti esimerkiksi olisi tiputettu nyt yhdeksi viimeisimmästä, joka mahdollisesti korvataan tekoälyillä. Mutta paljon liittyy tämmöisiä odotuksia siihen, että mitä tulevaisuus teknologian myötä ehkä tuo tullessaan ilman, että useimmilla ihmisillä on vielä siitä mitään käytännön kokemusta tai sitten hyvin vähän. Ja nämä olisi hirveän tärkeä käsitellä ja lähteä miettimään ihan alkuvaiheessa, että miten organisaatio taklaa tämän innovaation ikään kuin
sosiaalisesti, jos asian näin voi ilmaista. Että tässä on esimerkiksi havaittu nyt 3 vuoden aikana, että 95% erilaisten organisaatioiden, niiden organisaatiotyypistä riippumatta, niin erilaiset tekoälyjen käyttöönottoprojektit ja uusien omien projektien kehittely niin menee mönkään liittyen hyvin pitkälle tähän, kun ei mietitä sitä organisaatiota eikä niitä työntekijöitä, että tuodaan vaan se uusi työkalu nimeltä tekoäly siihen työhön ja sanotaan, että aletaan käyttää sitä nyt, niin se ei toimi vähäkään tekoälyn näkökulmasta. Ja lisäksi on hyvä huomioida, että siellä organisaation omaksumisessa, kuten kaikessa inhimillisessä toiminnassa, niin on erityyppisiä ryhmiä ja yksiköitä, ammattikuntia, yksilöitäkin, jotka omaksuu sitten näitä innovaatioita eri tahtiin. Eli organisaation olisi hyvä olla mahdollisimman joustava sen suhteen, että tarjotaan mahdollisuus siihen omaksumiseen eri tahtiin. Että hyvä esimerkki on vaikka noin verkko-oppimisympäristöt, jotka ennen koronaa ei ollut kovin suosittuja, mutta sitten koko maailma joutui ottaa verkko-oppimisympäristöt käyttöön pakon edessä hyvin nopealla tahdilla ja osittain tätä pakkodigiloikkaa, niin joissain oppilaitoksissa perataan edelleen. Ja tällaisten innovaatioiden ja yhteiskunnallisten uusien virtausten suhteen niin aina liittyy ihmisillä eri tahtisuutta, että jotkut seuraavat yhteiskunnallisia ja teknologisia muutoksia tarkkaan ihan jatkuvasti työn puolesta tai ihan harrastuksena ja miettivät sitten saman tien lukiessaan vaikka uutisen tai sosiaalista mediasta jonkin näkökulman, että miten tämä vaikuttaa oman tai organisaation työhön, mutta aika monella sitten ihan niin suurin osa ihmisistä niin lähtee sitten jossain vaiheessa, kun havaitsee ympäriltään näitä signaaleja, niin kiinnostumaan sitten laajemmin asioista ja jotkut ihmiset sitten vieläkin myöhemmin ja tämä havahtuminen ja tiedostaminen niin vaihtelee sitten organisaation sisällä yksiköittäin, tiimeittäin, ammattikunnittain ja niin edelleen. Toiset sitten kokevat ylipäänsä kaikki mahdolliset muutokset omassa työssä ja arjessa työläinä ja jotkut odottaa muutosten vakiintumista ja jotkut taas sitten oikein innolla lähtee kokeilemaan kaikkea uutta. Eli keskeistä olisi sitten tekoälysuosituksen kannalta, että organisaatiossa huomattaisiin nämä kaikki eri lähestymistavat, miten ihmiset suhtautuu uuteen. Mutta sitten vaihe 2, kun ollaan oppilaitoksessa alettu tiedostaa tämä tekoälyn saapuminen ja läsnäolo, jotkut mahdollisesti sitä jo käyttääkin ja oletettavasti osa opiskelijoista käyttää, niin seuraava kysymys sitten, että miksi? Eli miksi tämä on tärkeää juuri meidän kansanopistossa nyt alkaa miettiä tekoälyasioita ja miksi se otetaan käyttöön ja mitä sillä voisi ylipäänsä tehdä? Tähän alkuvaiheeseen liittyy aika paljon, niin kuin sanoit, tunteita ja pelkoja ja ahdistuksia ja epävarmuutta, mutta myöskin sitten sen ymmärtämistä, että tämä on ilmiö, joka on maailmassa. Ja tämä on myöskin ilmiö, johon opiskelijat tai koulutettavat kaipaavat vastauksia ja heidän taitojaan pitäisi myöskin kartuttaa. Ja tässä alkuvaiheessa vielä ei ole vastauksia ja se on ihan hyväkin tilanne, että ensin lähdetään ihmetellen liikkeelle ja otetaan tämmöinen tutkiva ote. Tietenkin verkostoissa ja tuttavien omien ammattikavereiden, kollegoiden kanssa alkaa hahmottua, että mistä on kysymys. Ja sitten siellä omassa oppilaitoksessa myöskin seurataan uutisia, viranomaisten linjauksia, erilaisia raportteja. Nyt kun tätä generatiivisen tekoälyn kanssa elämistä on jo useampi vuosi takana, niin alkaa tulla myöskin tutkimustuloksia.
Ja tämmöiset erilaiset keskustelut kollegoiden ja sitten muiden toimijoiden kanssa on tosi tärkeitä. Se, että olisi aikaa myöskin siinä työn ohessa kouluttautua ja osallistua erilaisiin tilaisuuksiin, tapahtumiin. Aika paljon webinaareja on tarjolla. Ne on siitä hyviä, että matka-aikaa ei mene osallistumiseen, mutta toisaalta monet kaipaa myöskin ihan sitten sitä kasvokkain kohtaamista ja asian työstämistä. Eli yksinkertaisesti aletaan pohtia itse ja yhdessä. Ja siitä sitten vähitellen alkaa kirkastua, että miten juuri meidän toiminnassa tekoäly voisi olla hyödyksi ja mitä on sitten ne piilevät riskit. Ja nyt esimerkiksi kansanopistotkaan ei oikein voi toinen toisiltaan suoraan omaksua toimintatapoja, koska esimerkiksi opiskelijakunta on vähän erilainen, koulutuksen järjestäjä on erilainen. Että aina pitää soveltaa sitten näitä esimerkiksi yleisiä, vaikka nyt opetus- ja kulttuuriministeriö opetushallituksen antamia suosituksia ja velvoitteita siihen omaan tilanteeseen. Ja tähän merkityksen etsimiseen liittyy myöskin sitten semmoista motivoitumista, että sitä oman kansanopiston toimintakulttuuria työstetään uudelleen. Ja nämä teknologiset innovaatiot, niin kuin nyt tämä tekoäly, niin nehän herättää aika ristiriitaisia tunteita. Ja siellä työyhteisötasolla on tosi tärkeää löytää myöskin vertaistukea tunteiden työstämiseen, niin kuin sitten ihan sinne mahdollisuuksien testaamiseen ja uhkien ennakointiin. Ja monelle kansanopistolle ensimmäinen selkeä miksi on ollut tämä, että tekoälyn avulla voidaan tukea maahanmuuttajaopiskelijoiden toimintaa monikielisesti ihan uudella tavalla. Jo pelkästään tämä on avannut silmiä ja monessa tapauksessa ollut riittävä syy alkaa rakentaa osaamista ja suosituksia. Mutta hei Kari, miten sitten, minkälaisin taidoin, miten se osaaminen saadaan liikkeelle? Kun asiat muuttuu, niin tarvitaan uudenlaista osaamista ja luonnollinen kysymys onkin, että millaisin taidoin, mikä on juuri meillä lähtötilanne? Mikä on sun näkemys siihen, että tarvitaanko ennen suositustyötä jo vahvaa tekoälyosaamista? Ei tarvita, ja jos tekoälyn käytössä on jotain kiitollista, niin se, että se on ihan älyttömän helppoa, että jos osaa käyttää Google-hakukonetta tai jotain muuta nettihakukonetta, niin teknisesti osaa käyttää jo tekoälyä. Ja on itse asiassa Google-hakuunkin tullut tässä viime kuukausina erillinen tekoälyavustaja, eli sen suhteen ei tarvitse ennakkoon pohtia yhtään, vaan näiden suositusten valmistelussa ja tähän koko organisaation ja työntekijöiden ja opiskelun valmistelun tekoälyn tulemisessa, niin siinä riittää ihan, että on muutama ihminen, jotka on kiinnostunut asiasta ylipäänsä ja valmiita viemään sitä sitten eteenpäin, että pienessä oppilaitoksessa riittää yksikin ihminen, voidaan sopia tai päättää, kuka ryhtyy vapaaehtoiseksi, ja isommassa organisaatiossa, jos saadaan 2-3 ihmisen, mahdollisesti vieläkin isompi ryhmä tiiviisti työskentelemään, niin sillä pärjää oikein hyvin. Ja kenenkään ei tarvitse osata hirveästi tekoälyn käyttöä. Toki kokeilu tässä valmistelun etenemisen myötä jatkuvasti niin on plussaa. Et oleellista on se, että niin nämä valmistelevat ihmiset, niin ne saa riittävästi sitten käyttää työaikaa siihen sellaisenaan, että jonkun siivun per päivä, viikko tai kuukausi, että silleen puhtaasti oman työn ohella, niin tämä helposti käy tämä valmisteluprosessi liian raskaaksi kenelle tahansa. Ja samalla tavalla olisi hyvä, että jos johdossa olisi vähintään yksi ihminen, joka jollain tasolla olisi sitten mukana alusta alkaen, mutta se ei tässä ihan valmistelussa vielä ole välttämätöntä. Ja voidaan toki lähteä siitäkin lähestymistavasta, että otetaan tekoälyyn ihan semmoinen hallinnollinen näkökulma ja aletaan sitten miettiä, että miten sitä kannattaisi rajoittaa ja mitä sillä saa tehdä,
mutta se ei ole kokonaisuuden kannalta kovin hedelmällinen lähestymistapa, koska sieltä jää sitten kartoittamatta ne kaikki mahdollisuudet. Eli siinä vaiheessa, kun on organisaatiolla sitten kokonaiskäsitys kaikista niistä mahdollisuuksista ja riskitekijöistä, mahdollista selkeistä haitoistakin, niin siinä vaiheessa on sitten tarkemmin suositusten linjausten aika sellaisenaan. Ja se, että miten sitä tekoälyä käytetään hyvin tai taitavasti, tehokkaasti tai mielekkäästi, niin se vaatii ehkä just tässä kohtaa tai tässä vaiheessa niin aika paljon harjoittelua ensi alkuun näiltä innokkailta pioneereilta ja pikkuhiljaa sitten vähän laajemmin siellä omassa oppilaitoksessa, että miten ne tekoälyt ja kielimallit ylipäänsä toimii ja se logiikka, tämä on ehkä kaikkein keskeisin, koska paljon puhutaan siitä, että ne hallusinoi tai puhuu puppua ja siellä on vinoutumia ja vääristymiä ja osaltaan nämä kaikki pitää tavallaan paikkansa, mutta se hahmottaminen, että minkä kanssa ollaan tekemisissä, koska toisaalta kyseessä ei ole mikään ihminen eikä kone ymmärrä mitään, vaan se arpoo niitä vastauksia tietyillä matemaattisilla ja tilastollisilla toimintaperiaatteilla. Ja miten niitä kehotteita ja syötteitä muotoillaan ja miten sitten keskustellaan samaan tapaan, kun ihmiset juttelee kahvipöydässä, niin kielimallien kanssa, että sitä ei käytetä semmoisena Google-hakutyyppisenä vastauskoneena. Ja edelleen tämä lähteiden käyttö sekä miten sinne syötetään tekijänoikeuksien kannalta omia aineistoja ja miten sitten opitaan lähdekritiikkiä ja pikkuhiljaa miten se alkaa oikeasti arjessa niin olla hyödyllinen omassa työssä opiskelijoiden kannalta, mitä sillä kannattaa tehdä ja mitä ei kannata tehdä, niin tämä vaihe vie jonkin verran aikaa ja ihan kokeilua ja yhteistä reflektointia, että mitkä asiat toimii ja nimenomaan sen miettiminen, että miksi. Että tavallaan me ei tarvita hirveästi ymmärrystä ja osaamista siitä teknistä toimintalogiikasta, algoritmeista ja todennäköisyyksistä, saati siitä, miten robotin tekoäly toimii, mutta siitä, että miten sitä käytetään sitä tekoälyä, niin se on huomattavasti laajempi se käyttökonteksti kuin esimerkiksi vaikka yksinkertaisen Google-haun tekeminen. Ja pikkuhiljaa sitten, kun tämä osaaminen alkaa kasvaa ensin muutamalla ihmisellä ja varmaan muutkin sitten alkaa oppilaitoksessa kokeilla, niin sen jälkeen voidaan alkaa sitten niin siirtyä vaiheeseen 4, joka on ainakin mun omasta mielestäni, niin mitä on vuosikymmenien varrella osallistunut eri innovaatioiden omaksumis- ja muutosprosesseihin hyvin erityyppisissä organisaatioissa, niin tulee sitten yleinen strategisen keskustelun aloittaminen. Eli yritetään saada mahdollisimman moniäänisesti kaikki esiin ja mielellään ihan kaikki oppilaitoksen työntekijät ja joiltain osin myös sitten innokkaimpia opiskelijoita yhteiseen keskusteluun, eli aletaan käydä dialogia ja kuunnellaan erilaisia näkökulmia ja huomioidaan niitä. Mitä Anne tämmöinen kollektiivinen tai yhteinen organisaation, innovaation omaksumisprosessi käytännössä sitten tarkoittaa tekoälyn näkökulmasta? Joo, kun tähän ikään on jo useamman tämmöisen muutosprosessin päässyt käymään läpi, niin mä olen sun kanssa ihan samaa mieltä, että tämä vaihe on kyllä todella tärkeä ja se sisältää organisaatio-oppimista ja sen takia tätä vaihetta ei kannatakaan sivuuttaa sillä lailla, että jotenkin lähtisi oikomaan mutkia. Että on tunnustettava, että tämä vaatii aikaa ja tämä vaatii myöskin johtamista. Eli tässä kohtaa, kun käydään sitten tämmöistä yhteistä dialogia ja työstetään sitten myöskin niitä ristiriitaisia tunteita ja negatiivisia ja kriittisiä näkökulmia ja riskejä, niin tässä vaiheessa luodaan myöskin sitten siihen
toimintakulttuuriin sitä tietynlaista joustavuutta tähän muutosten aikaan. Aika usein puhutaan muutosvastarinnasta, mutta enemmän korostaisin tuossa jo aiemmin esille tullutta eritahtisuutta. Jonkun työhön tämä uusi asia, niin kuin tekoäly, vaikuttaa laajasti ja syvälle. Ja kansanopistoja kun ajatellaan, niin siellä on kuitenkin monenlaisia ammattiryhmiä, joillakin se työ säilyy melko lailla samanlaisena. Ja eri henkilöt ja ryhmät tarvitsevat ihan senkin puolesta eri tavoin aikaa asian työstämiseen, omaksumiseen ja ymmärtämiseen ja oman ammatillisen identiteetin uudelleen työstämiseen. Ja sen takia on myöskin sitten tärkeää löytää aikaa ja tilaa keskustelulle ja aidolle kuuntelulle. Ja sitten on henkilökohtaisia eroja myöskin siinä, että miten nopeasti omaksuu tällaisia teknisiä muutoksia. Se olisi todella tärkeää, ihan niin kuin mainitsit, että moniäänisesti tuodaan esille sitä, mitä työyhteisössä ajatellaan ja koetaan ja minkälaista osaamista on jo kehkeytynyt. Tässä keinoina voi olla erilaiset yhteiset kohtaamiset, ne mitä muutenkin on olemassa, niin ujutetaan sinne sitten myöskin tämän tekoälyteeman käsittelyä. Voi olla infoja ja työpajoja, mahdollisuuksia kokeilla käytännössä, turvallisessa ympäristössä. Ja ylipäätänsä se, että puhutaan avoimesti huolista, peloista ja epäilyksistä on tosi tärkeää, että myöskin se, millä tavalla tätä sanoitetaan, ettei suljeta pois tai jumituta vaan yhteen näkökulmaan. Ja usein kannattaa aloittaa tosiaan niistä yksiköistä ja ihmisistä, jotka suhtautuu uteliaasti tai joiden toimenkuvaan tämä aihepiiri kuuluu luontevasti ja jotka ei heti kuormitu ihan hirveästi, että vielä tämäkin pitäisi tästä suorittaa, vaan joilla sitten on myöskin kapasiteettia syventyä ja tutkia tätä ilmiötä ja sen oman oppilaitoksen lähtökohdista. Ja sitten ne, jotka kaipaa enemmän aikaa muutoksen työstämiseen, niin heille sitten tuodaan asiaa myöskin suunnitelmallisesti tarjolle. Ja ehkä niin kuin alussa voi olla kyselyitä ja tämmöisiä, missä voi myöskin anonyymisti ottaa asiaan kantaa. Meillä Otavialla käytetään myöskin Delfoi-menetelmää, joka on tämmöinen tulevaisuuksien tutkimuksen anonyymi asiantuntijamenetelmä. Voin nyt lämmöllä suositella muun muassa semmoista tähän vaiheeseen. Ja myös tässä sanottamisessa, miten kerrotaan asioita, niin aika mukavasti sä oot, Kari, tuonut monessa yhteydessä esille tukiälyä, että tuo tekoäly toimiikin tukiälynä. Se on kumppani, jonka kanssa voi pallotella asioita, tai se on työkaveri, joka vähän tämmöinen niin kuin innokas assistentti, joka sitten tekee sellaisia töitä, kuten asioiden jäsentely tai tiivistäminen tai tiedon hankinta, analysointi. Alkuunhan nämä kielimallit oli todella huonoja löytämään ajankohtaista tietoa, mutta tämä on sitten syvä tutkimus ominaisuuksien myötä muuttunut niin, että näistä kielimalleista on apua myöskin ajankohtaisen tiedon löytämisessä. Mutta kyse ei ole erillisestä kaikkivoipaisesta ihmismäisestä olennosta, vaan nimenomaan todennäköisyyslaskentaan perustuvasta työkalusta tai ehkä työkalukokoelmasta, joka voi laajentaa ihmisen ajattelua. Samalla on tärkeää olla silleen rehellinen ja miettiä, että ei tosiaan nämä kielimallit ratkaise kaikkea ja ne tekee virheitä ja niiden tuottamassa sisällössä on vinoumia ja niiden käyttöön liittyy myöskin rajoituksia. Se, että kuinka pitkä tämä vaihe on, riippuu tietysti kyseisestä organisaatiosta, organisaatiokulttuurista ja siitä, miten voimakkaasti tekoäly sitten vaikuttaa siihen toimintaan. Ja se, että jos on
ideointiin ja tämmöiseen kokeiluun jo olemassa rakenteita, niin se helpottaa tätä vaihetta. Ja sitten taas, jos on aika niin kuin tiiviit työnkuvat, ei ole paljon yhteistä aikaa ja tämmöisen muutoksen työstämisessäkin, niin sitä tehdään varoin, niin silloin se ehkä etenee hitaammin. Et tässä vaiheessa olisi tosi tärkeää sitten johtaa tätä muutosprosessia ja siitä siirrytäänkin aika luontevasti sitten siihen vaiheeseen, että kysytään, kuka tätä tekee, minkälaiset työryhmät ja miten vastuuta jaetaan. Eli kun organisaatio on saanut tuntumaa tekoälyyn, niin sitten mietitään, että kenessä hommaa se on sitten tuo tekoälysuositusten tekeminen. Minkälaisia vinkkejä antaisit, Kari, tähän? Tässä yleensä 5. vaiheessa niin aletaan sitten muodostaa varsinaista työryhmää edistämään oman kansanopiston tekoälysuosituksia. Ja tämä riippuu hyvin paljon oppilaitoksesta, koosta ja onko sitten mahdollisesti tarjontaa koulutuksessa ja toimipisteitä useilla paikkakunnilla ja niin edelleen, mutta yleisesti ottaen hyvässä kokoonpanossa niin olisi ainakin yksi tai useampi tekoälytuutor, joka on tähän mennessä koordinoinut tätä koko prosessia, tai muutosagentteja tai vastaavia, niin, jotka on kasvanut tähän organisaation yleisemminkin ennakointiin ja muutosprosessien käsittelyyn ja talon sisäiseen koulutukseen ja muuhun. Ja mielellään sitten eri henkilöstöryhmien edustajia, että opettajat, ohjaajat, koulutussuunnittelijat, mutta on hyvä muistaa myös sitten esimerkiksi kiinteistöhuolto, ruokala, taloushallinto ja tietohallinnon edustaja olisi oikeastaan yksi keskeisimmistä näistä työryhmässä olijoista, koska tähän on hyvin nopeasti tullut tekoälyn ympärille erilaisia säädöksiä ja lakeja ja muita sekä Suomen että sitten Euroopan unionin tasolla. Ja niiden tunteminen on aika kimuranttia puuhaa. Lisäksi meillä on entuudestaan GDPR, tietosuoja ja niin edelleen. Ja tähän liittyen tietosuoja vastaava tai muu henkilö. Ja jossain tapauksessa tietohallinnon edustaja ja tietosuoja vastaava on sama ihminen tai toimii samassa yksikössä, mutta ne voi sijaita sitten erikseen. Ja niin tässä vaiheessa ei vielä tarvitse useampien osallistujien eikä myöhemmänkään olla tekoäly- tai lakiguruja sellaisenaan. Mutta niin siellä on oleellista, että siinä työryhmässä tiedetään, että keneen olla yhteydessä ja milloin, sekä olla jonkinnäköinen yleiskäsitys sitten vaikka EU-tekoälysäädöksestä, että mitä voidaan sitten käytännössä tehdä ja mitä pitää alkaa sitten karsimaan hyvistä visioista käytännön realiteeteissa. Ihan esimerkkinä vaikka niin meidän Otavia ja Otavan opisto, niin me ollaan hallinnollisesti Mikkelin kaupungin alaisuudessa ja Mikkelin sivistystoimisto käyttää Microsoftin alustaa ja kaupungin linjaus on ihan yleisesti, että koko henkilöstö käyttää ensisijaisesti Microsoftin Copilottia tässä Microsoftin ympäristössä. Mutta meillä on taas sitten organisaationa Googlen alusta, Google Workspace ja Google Edu ja meillä arjessa sitten luontevin työkalu on Google Gemini. Ja sitten me käytetään koulutuksissa edelleen myös ChatGPT:tä, koska se on selkeästi monipuolisin näistä aloittelevan käyttäjän näkökulmasta. Ja lisäksi me testataan jatkuvasti muita malleja. Ja meidän käytännössä sitten tietosuoja vastaava käy jatkuvaa keskustelua Mikkelin kaupungin tietosuojan vastaavan kanssa siitä, että miten nämä linjaukset sovitetaan yhteen, tämä työnantajan virallinen linjaus ja sitten meidän oman organisaation tavallaan yhtä virallinen linjaus sellaisenaan vaikkapa työntekijöiden ja opiskelijoiden suuntaan. Ja tätä on hyvä sitten miettiä riippuen tästä
työnantajajärjestelypohjasta riippuen, että onko syntymässä tavallaan useita linjauksia ja miten ne sitten mahdollisesti elävät sopuisasti rinnakkain tulevaisuudessa. Että ei käy silleen, että ensin tehdään omat hienot ohjeet, mutta sitten myöhemmin työnantaja tai kunta voi todeta, että tämä nyt voikaan toimia noin. Eli huomioida tämä niin alusta alkaen, että missä viitekehyksessä näitä sitten tehdään. Ja tästä on Lappeenrannan EDUX tehnyt todella hyviä oppaita, että kuinka opetukseen otetaan tekoälytyökalut tietosuojasti ja turvallisesti käyttöön, että jonkun kannattaa niihin tutustua tässä työryhmässä ja ne löytyy osoitteesta edux.fi. Sitten ollaankin päästy viimeiseen vaiheeseen, osallistava suunnittelu ja suositusten koostaminen. Miten sitten tekoälytyöryhmä tai vastaava käytännössä oikein tekee suosituksia? Ensinnäkin on tärkeää koota kaikki oleelliset taustadokumentit, joita löytyy Opetus- ja kulttuuriministeriön ja Opetushallituksen tekoälysuositusten ja velvoitteiden verkkosivustolta. On EU:n tekoälysäädös, tietosuojalainsäädäntö, kansallisen tietosuojavaltuutetun ohjeet ja kaikenlaista muuta. Voi olla esimerkiksi paikallisen koulutuksen järjestäjän omaa ohjeistusta ja aika tuore vapaan sivistystyön digitalisaatiosta tuotettu raportti ja muita tämmöisiä ajankohtaisia tutkimuksia voi myöskin olla taustalla. Näitä kertyy tosiaan aika helposti satoja sivuja, eikä kaikilla ihmisillä ole työaikaa perehtyä. Olisi hyvä, että opistosta löytyisi joku, joka on aika hyvin perehtynyt näihin taustadokumentteihin. Ja tekijänoikeuksien salliessa näitä dokumenttejahan voi myöskin tekoälyn avulla työstää. Erittäin hyvä tämmöiseen työstämiseen on Googlen maksuton Notebook LM, joka pitäytyy annetuissa dokumenteissa. No, toinen iso tehtävä on sitten osallistava suunnittelu, eli saadaan sitten vietyä sitä prosessia yhteisöllisesti, koska tähän liittyy aika paljon myöskin oppimista ja sisäistämistä ja vaikkapa kielenkäytön omaksumista ja ymmärtämistä. Ja tätä osallistamista sitten voi luontevissa yhteyksissä edistää. Mitä kaikkia tilaisuuksia nyt sitten onkaan? Mennäänkö yksiköittäin, tiimeittäin, koko organisaation yhteisissä tapahtumissa? Tai miten se milloinkin on luontevaa? Kerätään kommentteja ja reagoidaan niihin ja myöskin hyödynnetään aidosti. Eli tavoitteena moniäänisyys. Ja tärkeää myöskin saada sitten opiskelijoiden ja muiden sidosryhmien ääntä mukaan mahdollisuuksien salliessa. Opiskelijat on tietenkin siinä mielessä tärkeä joukko, koska kaikki tämähän tähtää siihen, että pystytään tukemaan heidän opiskeluaan ja oppimaan oppimisen taitoja ja tekoälylukutaidon edistymistä. Opiskelijakyselyt on aika hyvä keino tähän. Opiskelijoilta voi kysyä muun muassa sitä, että miten he on käyttäneet tekoälyä, miten he on hahmottaneet hyötyjä ja mitä huolenaiheita heillä on, minkälaisia ohjeistuksia he toivovat ja miten tekoälyn käyttö näkyisi esimerkiksi tehtävien palautuksessa. Monissa oppilaitoksissa on luotu sellainen liikennevalomalli, jossa ilmaistaan tehtävien kohdalla, onko sallittua käyttää tekoälyä tai onko se jotenkin rajoitettua tai kiellettyä. Ohjeistuksissa myöskin opiskelijoille on todella tärkeää sitten tuo läpinäkyvyys, että he oppivat dokumentoimaan. Samoin kuin lähdeviitteet tehdään, niin sitten dokumentoidaan se, millä tavalla tekoälyä on hyödynnetty. Ja tärkeää on ylipäätään se, että opiskelijoille on selvää, millä tavalla tekoälyn käyttöä sallitaan ja millä tavalla sitä rajoitetaan. Ja sitten kun suosituksissa on löydetty se oman oppilaitoksen tyyli ja tapa ilmaista, että ne on itselle ymmärrettävät ja selkeät, niin sitten julkaistaan ja myöskin järjestetään niihin perehtymistä ja ei se homma sitten tietysti siihen lopu.
nimittäin tämä on aihepiiri, jonka kanssa ei voi huokaista helpotuksesta, että nyt se on tehty, työ ei lopu, koska tuo kielimallien maailma elää ja muuttuu jatkuvasti. Eli vielä sitten on jatkotoimenpiteitä, joissa ensimmäisenä tärkeänä kohtana on seurata ja päivittää suosituksia. On hyvä ottaa vaikka jonkinlaisia etappeja vaikka ihan kalenteriin ja seurata, että mitä on tapahtunut, onko suositukset vielä ajan tasalla. Ja voidaan seurata sitä, mitä säädöksissä, työkaluissa, lisensseissä tapahtuu, millaisia käytännön kokemuksia oppilaitoksessa on kertynyt ja mitä ehkä sitten pitäisi muuttaa. Ja vasta kokemus sitten opettaa myöskin, että miten hyvin ne omat suositukset toimii. Toinen tärkeä aihe ja asia on se, että turvataan henkilöstön osaamisen jatkuva kehittäminen näissä aihepiireissä. Tekoälyn käyttötaidot ei kehity vain yhden koulutuksen aikana, vaan tarvitaan jatkuvia rakenteita, jotka tukee omaksumista ja muutosten käsittelyä. Esimerkiksi kysymys-vastauskanava talon sisällä, oli se sitten joku kahvipöytäkeskustelu, chatti tai muu foorumi, jossa arjen pulmia voi yhdessä käsitellä ja ratkoa. Ja erilaiset työpajat, infot, pedagogiset kahvilat, mikä nyt sitten on kellekin luontevaa. Ja mahdollisuus kokeilla työkaluja yhdessä, vaikka muuten ei tehtäisikään yhteistä työtä, niin se on erittäin hyvä keino osaamisen kartuttamiseen ja ylläpitämiseen. Joissakin organisaatioissa on nimetty tekoälytukihenkilö tai useamman hengen ryhmä, ja tätäkin voi harkita. Kolmanneksi kannustava palaute ja onnistumisten jakaminen on todella tärkeää. Tässä on kyse organisaatiotason oppimisesta sen henkilökohtaisen oppimisen lisäksi. Jotta suositukset ei jää pakolliseksi paperiksi, on tärkeää nostaa esille hyviä esimerkkejä, missä tekoäly on auttanut opiskelijoita oppimaan ja opettajia ja muuta henkilöstöä tekemään omaa työtä sujuvasti. Eli syntyy arjen rutiineja ja niitä myöskin sitten jaetaan. Myös sellaiset keinot, missä on sitten tietosuoja- ja lisenssikysymyksiä ja muita tämmöisiä haasteita fiksulla tavalla ratkottu, niin niitä on myöskin tärkeää jakaa. Ja sitten ihan vielä loppuun tiivistettynä, miten tämä homma siis oikein toteutetaan. Eli ensimmäiseksi havahdu, tunnista signaalit, että nyt on kyse jostain isommasta kuin yhdestä sovelluksesta ja mitä tämä merkitsee meille. Toiseksi kysy, mitä hyötyä, mitä riskejä tekoäly tuo juuri teidän kohdallanne oman opiston tulokulmasta. Voiko siellä olla hyötyjä vaikkapa monikieliseen opetukseen? 3. Kokoa taidot, mitä jo osataan oman organisaation sisällä. Ehkä tarvitaanko asiantuntijoita alkuun, apuun. Etsi muutama innostunut ihminen, jotka vievät ja edistävät asiaa eteenpäin. Anna heille aikaa kokeilla ja oppia. Ja tässä tietysti sitten johdon rooli on tärkeä mahdollistajana ja suuntaviivojen antajana. 4. Keskustele henkilöstö yhdessä ja myöskin aikaa negatiivisten tunteiden ja kokemusten käsittelylle, koska tämä on selvästi noussut yhdeksi opetushenkilöstöä kuormittavaksi asiaksi. Ja realistista puhetta tekoälystä. No sitten aletaan siirtyä kohti suositusten laatimista. Nimeä tekijät, perusta moniammatillinen työryhmä, joka tuntee sekä arjen että säädökset ja tekee luonnoksia suosituksista ja sitten yhdessä henkilöstön, opiskelijoiden, sidosryhmien kanssa tekee tätä suositusten luomisen, tuottamisen työtä. Ja sitten viimeisenä kohtana vie arkeen, pidä elävänä ja seuraa, päivitä, kouluta ja jaa onnistumisia.